kuka toi on? Toi ei taida olla Pokemon. Näkiksi. Meidän pitää lääkätä se kippuun. Kuka toi on? Näin. Se on Mew. Se on paras. Se on kuuluisin. Mitä? Mew. Meidän pitää saada sen huomio sillä, että me hyökätään ton kippuun. Ai, yhteen. Mitä te teette? Noin ei saa tehdä. Toi on ilkeää. Mitä? Tää ei oo Pokemon. Niin, mutta noin ei saa tehdä. Toi on todella ilkeää. Hui. Näit se Mew? Kato miten vahvoja me ollaan. Lopettakaa! Tämä on minun ratsuni.